Poliisi! Kärvinen. Moris. Juu. Lintuja käynyt kouluun. Joo, vähän niinku. Tässä on noin kiinteistön pitäjät pistänyt tuon kyynty, niin kai sitä täytyy noudattaa. Juu. Juu, selvä. Millä tää totta oppii? Kyllä me sitä lähtee. Selvä, ei muuta kuin Juu. samat sääntöjä. Selvä. Nää kiinteet näissä nää tapit, nää ei oo kyllä niinku mitenkään tieliikennelain. Saaks ne pois? Saa, ne on ihan kierteellä siinä. Joo, ottakaa pois sitten. Joo, kotona kun on työkalut mukana. Mitä toi tarvii kustannusten avain? Ei kun se on kierteellä vaan sitä tongella vaan pyörättää. Ei oo mitenkään tommoseen tieliikenteeseen kuuluvaa, että pois vaan, että Joo, seuraavalla kerralla sitten lätkestää sakkoa, niin selvä. siinä kiinni. Juu. On ihan vakioita. Öljyä tulee. Juu, siellä on vähän. Juu, samoin.